No niin, Tuukka Klauder täällä Jokerit Cornerissa. Kyllä. Man of the match. Tasoitusmaali. Miten koet ottelun noin yleisesti? No erittäin hyvä. Oltiin purjeessa puolitoista erää ihan silleen 100-0 otettiin kuokkaa puolitoista erää ainakin siinä. Sitten mä aloin painaa maaleja yhden. Ja sitten jätkät teki loput. Anteeksi, siirrytään vähän toi logo häiritsee, mutta taustalla ei. Joo, parempi. Ja. Niin, kerro. Niin, painettiin siinä sitten maaleja, että ajattelin näyttää mallia siinä, että miten se menee sinne, niin muutkin muisti. Että ei se niin paha ole. Aika hitaasti tuli tuuletus sulla. Miten sen jäi sinne vähän piippuun, että... No, saattoi olla ylärimassa, mutta tuomari näytti maalia. Me oltiin siinä aika pahasti purjeessa, 0-3 peli, siitä sitten... Olis uskoa vielä? Mulla oli koko ajan uskoa, että vastustaja hyytyi. Metriltä alkoi jäämään jälkeen ja... Mulla oli koko ajan uskoa meihin. Miten sitten? Olitko itse kentällä, kun tuli tää tasoitusmaali lopussa? Mehän mentiin jo johtoonkin siinä. Siinä näytti, oliko hymy tulemaan jo suupielille vaihtopenkillä ja tunnelma keveni. Olitko itse kentällä, kun tuli tämä tasoitusmaali siinä? En ollut, mä olin itse asiassa 2 minuuttia ollut vaihdossa siinä. Aha, sä olit pari minsaa siinä vaihdossa. Miten sä pari minsaa siellä ehdit? Ettekö se pelannut 2 ketjulla? Mehän pelattiin 2 ketjulla ja keskitettiin parhaat voimat siihen loppuun. Sut vaihtoon? Mut vaihtoon. 1+1 ei riitä. Ei riitä. Joo. No miten viime kaudella kolmosketjussa, nyt hyvä off-season tähän ja suoraan ykkösketjuun. Miten on yleisesti odotukset kauteen näin kesän jälkeen? Helvetin hyvä meininki, että tässä on vähän pelipaikka vaihdellut vasen oikea keskellä maalissa pakki, että mä oon ihan niinku treenannut monipuolisesti ja se kyllä alkaa näkyä tuossa toiminnassa. Että... Okei, lähdetään katsoa missä pelaat ensi pelissä. Katsotaan.